Morjesta taas. Pitkästä aikaa ollaan täällä Pemman takana. Täällä on tämmönen joku firman piha, mutta ei anneta se haitata. Eli tänään olisi videon aiheena tämmönen epävirallinen Q&A-video. Multa ei nyt päässyt paikalle valitettavasti, mutta ei anneta se haitata. Eli tässä videossa käydään läpi sitä, että minkä takia ei tullut YouTube-videoita. Ja muutenkin tää vähän meidän NIK tää nykytilanne. Että mitä tässä nyt tapahtuu ja mikä suuntaan ollaan menossa. Ja mitä tulevaisuudessa vähän. Tässä käydään kaikki läpi. Voitaisiin ensin kopata vähän teidän kysymyksiä. Eli eka kysymys on tullut Eetulta. Ja Eetu kysyy, että onko tulossa kenellekään uutta pyörää ja jos on, niin mikä? No meillä on tällä hetkellä NIK:ssa Kikillä pelkästään vaan pyörä. Jos en mä nyt väärin muista, odota. Juu, taitaa olla Kikillä vaan pelkästään pyörä. Mut siis joo, mulle tulee kesäksi pyörä. En osaa sanoa mikä, mutta A2 se on, koska mulla riittää vaan kortti siihen. Muista en tiedä. En osaa sanoa. Santtu Ahola kysyy, että mitäs blondit? Ei oo näkynyt hirveästi, että oon mä miettinyt sitäkin vaihtoehtoa, että jos ei blondia näy, niin itsekin itsestään blondit taas. Tulis vähän parempi olla, kun kattoo peiliin aamusta. Ei tarvi aina miettiä, mutta kun mä oon Sigma nykyään, ei tarvi hirveästi ressata silleen. Kyllä sitä välillä jotain pirkkoja käy kylässä, mutta se on ihan okei. Se on ihan okei. Topias Heikkilä kysyy, että missä videot? Tätä on kysytty TikTok-livessä, tätä on kysytty multa Snapchatissa, tätä on kysytty ihan joka puolella. Ei olla Facebookissa kysytty, mutta melkein kaikkialla. Hyvä kun Tinderissä on joku tullut kysyä milloin video. Ei onneksi ole tullut sitä, mutta se päivä tulee vielä. Sanotaanko, että meillä on vähän se tilanne nyt se, että meillä on vähän porukka erkaantunut. Eli meillä vähän hengaa kaverit vähän eri lailla nyt. Ja mitähän mä sen muotoilisin lyhyellä sanoilla. Ei ollut aikaa. Ja loppu vähän niinku ns kiinnostus noihin hommiin. Mutta nyt se kipinä on taas lähtenyt. Siinä on aika lailla syyt miksi on video tullut. Mutta nyt ensi kaudeksi koitetaan vähän panostaa, kun mehän luvattiin tälle nyt viime kesäksi, että tulisi videoita, tulisi miittivideoita, niin ei ole oikein tullut. Ja sitten toi viime kesäkin on vähän siitä huono vertaa, kun poliisit vähän pilas meidän meininki. Se meillä meni vähän moti. Et sekin on yksi syy, miksi vähän loppuvideot. Kun ei keksitty aihetta mitä kuvata ja TPNissä oli vitusti häikkää paskaa. Siinä on teille syy, että miksi ei ole tullut videoita. Aleksi Westergren kysyy, että mielipide Amikat. Sanotaanko, että pikkupoikana mä unelmoin semmosesta, mutta sitten mä tajusin oikeasti sen periaatteen, mitä sillä paskalla haetaan, niin en mä itse ehkä Amikaa ostas. Ei se mitään järkeä oo. Siis niinku oikeesti jotain mankin moottoreita lyödään semmosia ja 3 pyöränä. Eihän vittu se on mitään järkeä. Millä pyörillä ensi vuonna? Kysyy Santeri Komulainen. En mä tiedä, se on vähän auki vielä. Mä en muista tiedä, mutta mullekin niin siinä on 2 merkkiä, mitä mä nyt oon kattonut. Kyllä te varmaan tiedätte mikä on mulla ollut se vähän niinku to jutun suola. Mutta helvetin vaikea sanoa vielä yhtään mitään. Nyt eletään kuitenkin marraskuuta. Akseli Penttilä kysyy, milloin YouTube-video? Kysyttiin tätä, että kuvataanko semmonen sarja vähän niinku. Niin nyt me lähdettiin sitten toteuttaa sitä sarjaideaa. Me ollaan kuvattu ensimmäisestä sarjasta, tai ensimmäisestä jaksosta ollaan kuvattu yli puolet. Sitten kun me julkaistaan tää, todennäköisesti tää tulee perjantaina, niin seuraava video tulee siitä 2-3 viikon päästä todennäköisesti. Et videoita nyt tulee, me vähän panostetaan. Mä ostin tommosen kimpaalinkin tohon ja mikin, niin pitäis äänenkin kuulua vähän paremmin. Ettei me ihan vihkoon niin sanotusti. Täällä on semmonen kysymys, että Elias Mäkinen kysyy, tätäkin on kysytty joka puolella. Tätä on mun mielestä Facebookiinkin joku heittänyt joskus. Kysynyt, että mitä Kikille kävi. Sanotaanko näin, että mä en rupea tuomitsen ketään, mä en rupea kavereiden puolesta mitään sanoa, niin mä en valitettavasti tiedä koko hommasta mitään, muuta kuin muutamat yksityiskohdat. Kannattaa siltä kysyä itse. Miro Halperi kysyy, onks teidän mielestä mopokulttuuri ollut laskus, kun tuntuu, ettei porukka enää osta pyöriä YMS? No on se periaatteessa laskussa nyt. Vaikuttaahan siihen miitit paljon. Jos miitit kusee, niin totta kai porukalla menee moti. Mut siis mietitään 5 vuotta taaksepäin, niin oli ihan eri mopokulttuuri. Aivan eri. Siis mä olin silloin
No mä olin 15. Eli mopo kesä. Silloin oli kyllä aika hyvä kulttuuri, älkää ihmetä, kun täällä on vähän saatana kylmä. Ehkä vähän laskus. Mut ensi vuoden TP:nä niin se on vähän suunnitella nyt, että ruvetaanko me tekemään laillista miittiä vai et. Se on vähän siinä, että katsotaan nyt vähän tilanteen mukaan, mennään päivä kerrallaan. Mut kyllä mä haluaisin, että mopokulttuuri pysyisi samana, mitä se oli oikeasti pari vuotta taaksepäin. Pauli Sivula kysyy, että mielipide NSV Karake. Mielipide, ootte vähän ehkä matkijoita, ei vaan. Mut siis sanotaanko, että on teillä hyvä idea, mutta teillä vähän hajostaa juttu. Vähän niinku meilläkin. UN, no on teillä aika komeitasia mikkejä. Aulis ja Pauli, ootte ihanan näköisiä, ootte hyvän näköisiä. Jos mä tykkäisin miehistä, niin kyllä mä tiedänkin, että mä sorrun. Kyllä sä tiedät kuka on, kysyy. Onks ensi kaudelle pyörii tulos kaikille ja meneekö messuille? No mä haluaisin kyllä vielä rakentaa messupyörän, mulla olisi vähän semmonen kutina. Se on hienoa, miettikää se tunne, että oma pyöränäyttely, se on se aika siistiä. Mut mä yritin hakea Amerikan Carsoon Ytsillä, mut mä en vittu päässyt. Sinne pääsi jotain ihan rutkuja. Vituttaa vieläkin. En tiedä miksi. Pitäis varmaan ruveta tekemään sitä glitterisarjaa niin kuin kaikki muukin nykyään. Ei vaan ensi vuoden juttu, että ajetaan ilman katteita. Katteet pois 2024. Väinö Karvinen kysyy, ei oikein videoit tullut, niin mitä pyöriä oli viime kesänä herroilla? Koivusella oli satkukotari. Siikalla oli nelipuolikas Suzuki. Kikillä on kassu. Lukalla oli vielä hetken piikkinen ja Hellstenillä oli piikkinen ja Markolla oli satkuhusse. Siinä ne olikin. Oli siinä muutama pyörä, mutta on ne vähän vähentynyt. Mutta ensi kaudella kovempana kuin koskaan. Missä video plus Kiki? Videot tulee nyt ja Kikistä en tiedä, kai se nyt on kotona. En osaa sanoa. Vaikea kysymys. Aino Laurila kysyy ensi vuonna miitin tynkästä. Kyllä se tulee. Ja kyllä meillä on ensi vuonna haaveena vähän se ollut ja tavoitteena, että tultais mahdollisimman moneen miittiin nyt. Et me oltiin vähän ehkä mun mielestä liikaa ollaan käyty jotain Jyväskylää tai Porin miittiä. Me ollaan Poriskin käyty vitun monta kertaa, mutta me ollaan kuvattu sieltä, kun se on paska miitti. Mut siis joku Turku. Nää on vähän tämmösiä paikkoja, missä me ollaan käyty jo. Et seuraava steppi voisi olla se, että me lähdettäisiin jokin Vaasaa, Oulu, Joensuu, Mikkeli, Kouvola, onhan näitä nyt. Niin johonkin semmosiin mennä seuraavaksi. Oli hyvä kysymys. Siinä sulle vastaus, ole hyvä. Ketä kuuluu nykyään NJK Karakeen, kysyy Jerri Vartiainen. Sanotaanko, että aika lailla samat hemmot mitä on kuulunutkin. Pari tyyppiä on lopettanut toimintansa. Eelis Kekäläinen kysyy, mitkä oli teidän eka crossit? No Ytsätä mulla periaatteessa, mut mä sillä kyllä kadulla ajoin. Mut periaatteessa crossi, niin varmaan nelipuolikas Honda, varmaan eka. Masaan mä en oo varma mikä sillä oli eka. Mun mielestä silläkin on joku Honda ollut. Konstalla oli 2 crossia. Lukalla on kanssa mun mielestä ollut Honda. Kikillä on ollut. No periaatteessa silläkin oli Ytsätä. Sitten no kaikilla on ollut, mutta mä en ihan varmaksi osaa sanoa mitä kaikkia ne pyörät oli, mutta hyvä kysymys, kiitos tästä. Minkä takia blondit eikä brunet, kysyy Frans Karjalainen. Hei, mä ostan sulta sen tuulipuvun kyllä. Katsotaan, hierotaan hinta kohilleen vaan. Terveisiä Ouluun. Mut siis, en mä tiedä, blondit säväyttää jotenkin. Ja kyllähän brunetkin menee, mutta kyllä blondit on ihan etusijalla. Paljonko on NJK Karaken yhteispaino? Kysyy Pyrhösen Severi. En osaa sanoa. Neo Talvitie kysyy, missä kesältä miittivideot? Kysymysmerkki. Tähän tullaan nyt siihen, että meillä oli kesä vitun vaikea, niin kuin mä selitin alussa. Se oli vähän oli vittumainen, kun miitit vähän kusia, ei oikein onnistunut mikään ja perseeltiin vitustiin liikaa ja muutenkin meni maku sen takia, kun vähän vuokot pilas kaiken. Se vähän ärsyttää. Niin sitten taas jäi videot tekemättä ja sitten vaan tajus myöhemmin jälkeenpäin. Totta kai jälkiviisanat aina tajuaa kaiken, mutta siis se, että tajus sen, että ei vittu, me kuvattu melkein mitään. Et ihan pari videoa tuli, mikä kieltämättä vähän hävettää. Koska me sanottiin teille, että koko kesä tulee video, niin jos vaikka nyt ensi kesällä tehtäisiin vähän paremmin, että tulisi just enemmän videoa, tiedätkö? Niin
Hyvä kysymys, mutta siinä vastaus. Vili Hiirulla kysyy, mitä pyöriä teillä vielä löytyy? No, siinä ei niitä nyt hirveästi oo, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, mutta mä nyt vastaan jokaiseen kysymykseen, mitä te ootte laittanut. Saatte samalla showt. Oiva Kyrö, eli varmaan Kyrö. Voisitte kyllä tehdä niitä videoita, kun on kattonut kaikki videot lukemattomia kertoja, kun niin vittu hyviä. Nauruja. Kiitos. Kiitos Oiva tästä. Pistää sanattomaksi. Se on hienoa, että on tämmösiä faneja, jotka katsoo oikeesti näitä paskadiipadaapa juttuja. Mut se on hienoa, että joku jaksaa kuunnella. Mut siis joo, nyt tulee video taas jatkossa. Et kun me upataan tää, sit tulee toinen jakso siitä sarjasta. Sitä sarjaa pitäisi ruveta jatkaa, niin siinä on vähän se, että mitä me kuvataan siihen, mutta ei kai se niin justiinsa oo. Joo, piti vielä mainita se, että kiitos kysymyksistä. Oli hyvää luettavaa, mutta saitte vaan vastaukset. Se on vaan, nyt tuli tämmönen video tällä kertaa, kuvattiin yksin tälleen nopeasti, mutta ei kai se niin väliä. Video on toivottu, niin kuvataan sellainen. Nyt kun on pelit ja pensselit ja vehkeet, niin kuvataan vaan. Ehkä tää spotti on vähän paska, mutta kyllä täällä tarkenee, kun pitää vaatetta päällä, mutta täällä rupeaa tulee kylmä. Lähdetään kaverin kanssa varmaan kotia päin, syömään vähän ja nukkuu ja aamulla heräillään aikaisin ja katsotaan, ettei on mustaa jäätä. Mustaa jäätä menee muuta linkkuun, saatana, että vituttaa kaikki. Sitten menee lippis, vittu. Puitti helvettiin. Mutta niin, ei kai siinä. Mut hei, vielä piti sanoa se, että sponsorihaku on. Että jos joku yrittää näkee tän videon, niin pistäkää viestiä. Mulla näkyy sähköposti tuo alhaalla. Me pistää sinne descriptioniin. Se sähköposti. Käy vähän hitaalla, nukkunut huonosti. Mut siis kuitenkin, niin sinne tulee sähköposti, sinne vaan viestiä. Jos kiinnostaa yhteistyö, niin sovitaan joku hyvä kaupallinen yhteistyö teidän kanssa, niin saadaan vähän. Olisi kiva saada rahaakin tästä touhusta, hei. Jotain pennejä, pääsee viikonloppuna ryyppään, kato. Kyllä. Mut ei siinä, hei. Nähdään ensi videossa. Kiitos kun katsoitte video. Toivottavasti tykkäsitte. Tilakkaa kanava, pistäkää kello päälle. Tiedätte sitten, pysytte ajan taulussa, että koska tulee seuraavaa videoa. Mutta ei mitään, tämmönen jälkikevennys tähän. Ei mitään, palataan videoon, moro. Ei vittu! Se vittu, se ei saa olla liian nolo, se pitää olla sellainen edustava.